Tässä Oskarshamnissa sijaitsevassa 7-kerroksisessa porraskäytävässä sähkölasku oli vuodessa 1 315 €. Kunnallinen kiinteistöyhtiö päättikin kokeilla täällä valaistuksen ohjausta, jossa kussakin valaisimessa on sisäänrakennettu infrapunatunnistin. Integroidulla infrapunatunnistimella varustettu valaisin edellytti kuitenkin tilaan tulemista ja valaisimen läheltä kulkemista. Samaan aikaan kun asennettiin integroidun infrapunatunnistimen valaisimet, viereiseen porraskäytävään asennettiin toisenlainen tunnistin, akustinen tunnistin. Akustinen tunnistin kuuntelee tilaa ja tunnistaa tietyn ääniyhdistelmän. Tunnistin kuuntelee matalataajuista ääntä, eli infraääntä, jota ihminen ei kuule. Lisäksi se kuuntelee korkean taajuuden ääniä. Valo syttyy, kun havaitaan infraääntä, eli painemuutos, joka syntyy esimerkiksi oven avaamisesta. Hidastuskuvasta näkyy, että valo on syttynyt jo ennen kuin ovi on ehtinyt ovenkarmin ulkopuolelle. Tämän jälkeen anturi keskittyy askelten ja laahaavien äänten tunnistamiseen. S-ljudet i våra tal ligger faktiskt också inom det frekvensområde där detektorn är som känsligast. Kun näitä kahta tunnistintyyppiä verrattiin Oskarshamnissa, ero oli dramaattinen. Akustinen tunnistin sytytti valot jo ennen rappukäytävään tuloa. Integroidulla infrapunatunnistimella varustettu valaisin sytytti valot vasta, kun joku kulki hyvin läheltä valaisinta. Entä mitä tapahtui energiankulutukselle? Myös energiankulutuksessa havaittiin merkittävä ero. Sisäänrakennetulla infrapunatekniikalla varustettuja valaisimia markkinoidaan usein perustelulla valo syttyy vain siinä kerroksessa, jossa tullaan ulos hissistä. Tämä on totta, mutta se ei merkitse energian säästämistä. Syynä on se, että nämä valaisimet toimivat 10% teholla vuorokauden ympäri vuoden jokaisena päivänä. Till den akustiska detektorn kan en eller flera mikrofoner kopplas in och varje mikrofon ökar naturligtvis detektorns räckvidd. Men hur stor rumsvolym kan man då räkna med att en mikrofon klarar av? Ja, det beror på de akustiska förhållandena i lokalen. 500 kubikmeter brukar anges som ett riktvärde, men oftast klarar mikrofonen av mer. I trapphuset i till exempel en sån här fastighet så räcker det oftast med en enda mikrofon.